Nappipeli. Mikä on nappipeli? Nyt otetaan samalla Supikoal 100 selosta haaste kuin Antero Merta. Pressing under pressure is a short puzzle game inspired by classic Impossible quiz. Niin, onks tää se mistä jotain klippejä, että pitää painaa jos tulee rotta tai ei saa painaa jos tulee rotta? Controls, click or touch the button. Elikkä painetaan tai ei paineta. Ja Antero Mertaranta ja 30 minuuttia. Ai! Taivas varniele mikä. Ei vittu kun en mä tiedä Antero Mertarannasta nyt mitään. Saanko katsoa Inspis-video YouTubesta ennen kuin aloitetaan? Peltonen syöttää! Olli Jokinen laittaa jäätävät kätensä! Ei vittu, tästä ei tule yhtään mitään. Okei. Ja sieltä Joni laittaa pelin päälle. Mitä tässä pelissä pitää tehdä? Se selvinee ihan tuota mikaa, kun näyttäisi, että pelaajat ovat valmiina. Ja sieltä painetaan, ensimmäinen nappi on painettu ja peli on käynnissä. Älä paina, siellä vastustaja sanoo ja Ioni tottelee ihan samalla tavalla kuin pitääkin. Paina! Mitäs Ioni nytten? Ja ai, Ioni painaa sieltä. Ja sama kuin viimeksi. Ioni painaa uudelleen. 62 on numero, joka pitää muistaa. 62, pelaaja numero 62 on tämän pelin merkitty mies. Pitää painaa 1 plus 2 plus 3 kertaa, miinus 0 kertaa, 6 kertaa, 1 ja 2 ja 3 ja 4 ja 5 ja 6 kertaa. Joni painaa 6 kertaa. Aivan hyvin painettu. Kyllä Joni on pelannut tätä ennenkin. You always press when you see a rat. Aina kun näkyy rottia, Joni painaa. Onko rotta? Onko rotta? Press. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kulmaahan siinä on. Eikö nämäkin ole kulmia? Kyllä nämä kulmia on. Kyllähän nämä kulmia on. Kaikki me tiedämme, että kulmat ovat kulmia ja 10 kulmaa löytyy tähdestä. Älä paina, mutta siinä on rotta, joten pitääkö painaa? Mitä Joni miettii? Joni painaa, koska rotta näkyy aina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 kertaa Joni painaa. Taivas varjele, mikä meininki. Ja missä on pelaaja numero 62? Aina kun on tasamäärä kitsoja, niin pitää painaa. Muistaakohan Joni tuota? Sepä näkyy tässä. Älä paina, sanoo vastustaja, ja Joni ei paina. Ihan järkevästi tehty. Ja 1, 2, 3 kertaa. 3 kertaa Joni painaa kulmia, koska kulmia on 3 kolmiossa. Se lukee siinä nimessäkin. Kyllähän se pitäisi tietää. 2 kissaa, joten ne on tasamäärä kissoja. Ja painaako Joni? Ja Jonihan painaa. Vähemmän kuin 2 kertaa. Onkohan 0 vähemmän kuin 2 kertaa? 1 on ainakin vähemmän kuin 2 kertaa. Hyvin pelattu, hyvin pelattu. Kyllä nyt on otettu semmonen... Älä ikinä paina, kun näkyy hämähäkkejä. Älä ikinä paina, kun näkyy hämähäkkejä. Ja nyt on otettu semmonen kilpikonna puolustus. Puolustus on kilpikonna. Onko Joni ihminen? Kyllähän Joni on ihminen. Ja hän painaa nappia. Paina, jos pidät jumpskareista. Eihän meillä kukaan kotikatsomussa pidä jumpskareista, niin me ei paineta sieltä. Paljonko kello on? 6 kello. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kertaa painetaan nappia tällä kertaa. Seuraavalla kerralla tulee kysymys 1 kertaa 2 plus ja 2 ja 1 ja 2 kertaa. 2 kertaa painetaan tällä kertaa ja seuraavaan haasteeseen. Ja seuraavana meillä on kaksoisklikki. Noin. Sieltä tuli kaksoisklikki ja 2 kertaa. 2 kertaa 2. Kerran painoi 2, sanoi vanha edesmennyt. Taivas varjele, Joni painaa 1 kerran liian enemmän, mitä olisi tarkoitus ollut. Ja siihen kusi. Hukkumisperkele tuli. Hukkumisperkele ei mahda mitään. Ruotsin poika oli tällä kertaa vahvempi. Suomi putoaa finaalista tällä kertaa. On tämä surunäytelmä. On tämä surkea näytelmä ja se näkyy myös pelaajien kasvoilta. Voittamaahan tänne selvästi tultiin, mutta Ruotsin poika oli tällä kertaa vahvempi. Tervetuloa uusia olympialaisten pariin. Uusi mahdollisuus Suomella tulla johtoasemaan tässä pelissä. Ja hyvin seesteinen alkuhan tässä on. Kaikki me tiedämme, että Suomi pelaa hyvin tasapaksua peliä alussa ja ottaa sitten vasta kun paikka on. Silloin kun paikka on, niin silloin paikoista tehdään maali.
Pelaaja numero 18 on tässä pelissä aivan merkitty mies, sillä hän on tämän turnauksen maali kuningas tällä hetkellä. Ja pelaaja numero 18 varmaan tulee tässä vielä jossain vaiheessa esille. Muistakaa pitää sitä silmällä. Ja rottia tässä myös on aina, jolloin aina kun rotta näkyy tässä pelissä, niin silloin tööttiä. Silloin tööttiä ja sieltä 3 syöttöä, nätti 3 syöttöä ja peli lähtee kulkemaan Suomen päästä kohti Ruotsin maalia. Ruotsin maalilla tällä kertaa Jörgen Jönsson. Ja rottahan sieltä tulee ja hirveä niitti rotalle siellä vastustajakulmaksessa. Ja sieltä yhdellä syötöllä maalille. Ja siellähän on Suomen poika on vähän kiipelissä. Ja siellä on 2 kissaa. Parillinen määrä kissoja tulee kentälle jostain syystä. Voisiko nyt joku saatana olla pelaamatta ja painamatta näitä nappeja? Meillä on täällä tiukka peli menossa. Ja nyt tarvitsee Suomen pojalta actionia. Nyt tarvitsee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 syöttöä, että päästiin takaisin vastustaja-alueelle. Vastustaja-alueella on hiilessä. Hiilet ovat uunissa ja uuni on päällä, sillä tänään meillä täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 kissaa, joka tarkoittaa, että kissoja on jälleen kerran 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kertaa. Olemme tässä pelissä jo nähneet tuomarin räikeitä rikkomuksia. Voiko tämä enää jatkua tällä tavalla? Eihän tämä nyt ole mistään kotoisin tämmöinen tilanne, että hämähäkit valtaavat areenan, koska silloin ei tööttäillä. Jos on rottia, niin töötetään, mutta hämähäkit ei tööttäile. Ihmisiähän tässä kaikki olemme, niin kuin kuuluukin, ja kukaan ei tykkää hyppysäikäyksistä. Säikäydykset ovat huonoja juttuja, joten emme niitä katsele hyvällä. Ja kellokin alkaa täällä Ruotsin Klubenissa olemaan niin kello 6. Finaaliottelu on kovasti käynnissä tässä. Vielä rauhallista peliä tässä alkuvaiheessa on. Mutta se tarkoittaa sitä, että kohta varmaan rottia tulee. Montako niitä oli? Niitä oli 6. 6 kissaahan meillä oli täällä aikaisemmin kentällä, jotka sitten laitettiin pois areenalta häiritsemästä juttuja. Ja peli jatkuu. Suomi on jo nyt ehkä pelannut paremmin mitä viime vuoden olympialaisissa, koska olympialaiset järjestetään joka vuosi. Ja tänä vuonna Suomella on ehkä paremmat mahdollisuudet päästä ratkaisemaan. Ja 4 syötön taktiikalla lähdemme nousemaan. Suomi lähtee omasta päästä. Olli Jokisen haastamana ja saattelemana nousee kohti persettä ja sitten menee juontajallekin ihan aivot solmuun tässä tilanteessa, koska se oli valhetta, eli tämä on totta, eli silloin paina Suomen poika, paina sinne maalille. Hämähäkkejä pitää töötätä aina, eikö niin? Kyllä, hämähäkkejä töötetään aina. Ei töötätä, hämähäkkejä ei töötätä. Se oli Ruotsin pojalta karmaiseva ratkaisu tähän vaiheeseen ja Suomi on ulkona finaaleista jälleen kerran. Mutta olympialaiset ovat jälleen ensi vuonna, joten Suomella on uusi mahdollisuus. Tervetuloa tänne Kluben halliin. Suomi on tällä kertaa vahvalla joukkueella mukana. He ovat tulleet tööttäämään ja he ovat tulleet painaan maaleja. He painavat maaleja monesti. Pelaaja numero 97, Connor McDavid, on Ruotsin joukkueen yksi kärkinimistä ehdottomasti. Hän on maalikuningas ja hän on maalikuningatar. Ja häntä pitää pitää silmällä. Muistakaa pelaaja numero 97. Ja rotat töötetään. Siihen me olemme jo tottuneet. 3 kertaa töötetään rottaa, jos semmosia nähdään. Ei vaan kerran per rotta. Niistä pitää päästä eroon. Brad Marchand, myöskin Ruotsin kapteeni. Sieltä Brad Marchand tulee kentälle. Töötätkää sitä rottaa. Noin, hyvin töötätty. Olli Jokinen siltä tööttää Brad Marchandia. Ja tööttää vielä 100 kertaa tööttää Brad Marchandia. Hän nyt kyllä joutuu siitä menemään sairaalaa suoraan. Ja rauhallinen peli on Suomella tällä hetkellä. Katselevat, mistä pääsee nousemaan, pääseekö lähtemään jostain etsimään omaa hyökkäyskulmaansa. Kulma, joita on 4, löytyy ja Suomi lähtee nousemaan. Olli Jokisen johdolla Suomi lähtee nousemaan omasta päädystä.
kissojen läpi sukeltelee sieltä ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kertaa Olli Jokinen on ollut olympialaisissa mukana. Ja 8 kertaa hän on hävinnyt pelit, joten johtuisikohan tämä pelkästään Olli Jokisesta tämä Suomen epämenestyminen näissä kisoissa, arvokisoissa. Hämähäkkejä ei saa töötätä edelleenkään tänäkään vuonna näissä kisoissa. Siihen Suomen peli kaatui viime vuonna kuuluisessa Ruotsi-Suomi-ottelussa. Ja vieläkään Jympskööreistä ei kukaan pidä täälläkään Klubenhallissa. Tupaten täynnä oleva Klubenhalli, jossa kello on 3 tällä hetkellä. Ja Olli Jokinen on tullut vaihdosta aloitukseen vastassa Conor McDavid, Ruotsin ehdoton ykkösnimi. 2 vai 4 kissaa, 2 vai 4 kissaa. Sitä ei kukaan osaa oikein sanoa, että mikä on oikea vastaus. Oi saatana. Tervetuloa Klubenhalliin, aivan täpösen täyni Klubenhalli ja Suomi vastaan Ruotsi finaaliottelu on menossa. Olli Jokisen luotsaama Suomi ja Conor McDavidin luotsaama. Nyt vielä Juman Kekkaa kuuluu siltä yleisöstä, sehän on aivan Olli Jokisen iskulause Juman Kekka. Ja sitähän me täällä, Olli Jokinen numero 3, pelaaja numero 3, Olli Jokinen johtaa Suomen joukkuetta ja on päättänyt, että tämä on hänen viimeiset arvokisansa. Joten hän haluaa tänään totta kai mennä päätyyn asti ja viedä Suomelle sen kullan. Ja hän on sanonut haastattelussa ennen peliä, että rottia saatana töötetään. Vittu, rottia töötetään. Ja haastattelija kysyi, että montako kertaa niitä töötetään. Ja Olli Jokinen sanoi, että 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kertaa töötetään rottaa, jos niitä näkyy pelissä. Joten Suomikin odottaa puhdasta peliä Ruotsilta, joka ei aina ole tunnettu tästä puhtaasta pelistä. Ja siellä rotta tulee ja Olli Jokinen tööttää. Sieltä hän tööttää. Ja tööttää vielä saatana 100 kertaa. 100 kertaa Olli Jokinen tööttää maassa makaa Brad Marchantia. Ja nyt on Suomen pelissä erittäin seesteinen tunnelma. Parillinen määrä kissoja tarkoittaa sitä, että töötit on huulessa ja 4 syötöllä Suomi lähtee omasta päästä käynnistämään peliä. Suomen pelihän on tunnettu siitä, että joko 3 tai 4 syötöllä lähdetään ja 10 töötillä. 5 kissaa on pariton määrä kissoja. Kuului vitsi Lapualla, kun olin äitimuorin kanssa käymässä ja sen takia niin yhden kerran tööttäsin äitiäni seinään. Saatana se, kun se oli niin huono vitsi. Mutta takaisin Klubenhalliin. Täällä on tosiaan hämähäkkien valtaama areena, joka tarkoittaa sitä, että me emme hämähäkkejä suvaitse täällä, emmekä pistämme silmät kiinni, jos hämähäkkejä tulee, koska hämähäkit ovat pelottavia juttuja ja me emme tykkää pelottavista jutuista, joten aina kun näemme hämähäkkiä, niin juoksemme. Ja Klubenhallissa kello on 7 tällä hetkellä, ilta-aurinko paistaa Ruotsissa ja Olli Jokinen lähtee aloituksesta suoraan 4 syötöllä. Ja 5, 3, 4, 5 syöttöä Olli Jokinen laittaa sinne sivuun Jarkko Immoselle ja Immonen lähtee sitten nousemaan sieltä 2 syötöllä takaisin Olli Jokiselle, joka syöttää takaisin. Olli Jokinen syöttää takaisin Immoselle. Ja Immonen 10 syötöllä ja 10 sivaasulla otti vauhtia. Ensin syötti 5 kertaa ja sitten sivasi 5 kertaa. 10 syötöllä lähti nousemaan, mutta ilman kiekkoa, koska hän syötti tosiaan kiekon pois 5 kertaa. Ja 3 töötillä sieltä Olli Jokisen joukkue lähtee nousemaan. Nyt alkaa olla semmoinen homma, että tässä hyökkäys on valmiina valehteluihin, mitä ruotsalaiset kertoo. Seuraava asia, mitä ruotsalaiset tekee, on valhe. Mutta ruotsalaiset valehtelee aina, joten seuraava ruotsalaisten kertoma valhe on totta. Ja se on, että tööttää, mutta ruotsalaiset valehtelevat aina, mutta se ruotsalaiset ei valehtele, kun ne valehtelee ja sitten ne ei valehtele. Ja sitten kun valehtelee ja sitten käskee töötätä, niin se tarkoittaa, että ei töötätä. Koska aina valehellaan ja sitten jos se vale on valehtelua... Mitä? Eikö Suomen joukkue ole tehnyt sen vertaa taustatutkimusta, että ruotsalaisten pelikirja on ihan ammosen levällään auki kaikille. Suomi putoaa jälleen finaalista. Tai ei ne siltä mihinkään putoa, vaan karvas hopeamitali on jälleen Suomen kohtalo tässä kisoissa. Näemme ensi vuonna Klubenissa. Ja tervetuloa Klubeniin jälleen finaaliottelu Suomi-Ruotsi.
Olli Jokisen luotsaama Suomi on lähtenyt tähän kisoihin ja Olli Jokisen viimeiset arvokisat ovat käynnissä. Mitä sanoo Olli Jokinen haastattelussa tuossa aikaisemmin? Muistatko sinä? No Ollihan sanoi, että numero 54 vastustaja pelaaja numero 54. 5-4. 5 ja 4. Muistetaan 5-4. 5 ja 4. Muistetaan. Niin hän on oikein paha töötättävä. Täällä pitäisi olla kaikki valmiina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kertaa olen toitottanut itselle, että kaikki on valmista. Selostusjoukkue on valmiina, huoltojoukkue on valmiina. Ainoa, mistä vähän huolestuttaa, on selostusjoukkue, joka ei ole valmiina, vaikka just sanoin, että selostusjoukkue on valmiina. Mutta Suomi lähtee nyt paljon aggressiivisemmin tähän nousemaan tähän otteluun. He ovat tehneet selvästi kotiläksynsä ja Ruotsin joukkue on skautattu oikein hyvin. Ja sieltä lähteekin heti Olli Jokisen luotsaama koko Suomen joukkue. Siellä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 pelaajaa kentällä. Miten tämä on mahdollista? No siten, että yksi pelaaja on maalivahti, joten ihan oikea määrä pelaajia on kentällä. Maalivahtikin lähtee nouseen sieltä. Olli Jokinen niminen maalivahti. 1, 2, 3, 4 syötöllä. Päästään nyt käynnistelemään tätä peliä ja Suomi pyörittää hyvin peliä vastustaja kulmassa. Siellä on 5 ruotsalaista plus maalivahti, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6 ruotsalaista on siellä kentällä, joten he laitetaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kertaa. Suomi syöttää sieltä ja lähtee panostamaan ja prässäämään niin sanotusti jopa Suomen maalilla, siksi Ruotsin maalilla. Ruotsin maalilla on nyt ahdasta. Nyt on ahdasta Ruotsin maalilla. Olli Jokinen syöttää Olli Jokiselle. Sieltä tulee Hämähäkkien valtakunta, joka on Olli Jokisen laukauksen nimi, lempinimi. Mutta ruotsalaismaalivahti torjuu sen ihan helposti tosta. Ja jopa meidän siis säikähtää, että ruotsalainen torjuu tämän, mutta koska me emme tykkää säikähdyksestä, niin emme tietenkään säikähdä sitten. Klubbenissa alkaa kello olleen 3, aamuaurinko nousee vasemmalta ja laskee oikealle ja tarkoittaa sitä, että kuuma on pihalla, mutta kylmä on sisällä ja niin pitää olla Suomi-pojan pääkin kylmänä tässä tilanteessa, kun Suomi prässää maalilla. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ruotsalaista koittaa ottaa kiekko pois Olli Jokiselta, mutta Olli Jokinen kääntää kulmaan. Olli Jokinen kääntää sieltä Jarkko Immoselle takaisin Olli Jokiselle ja sitten kaksoissyöttö ja kaksoismirklauksella Olli Jokinen nousee sieltä ja pitää kiekkoa, pitää kiertää, kaartaa, lähtee vanhaa aikaista hakemaan, mutta ei siltä vanhaa aikaista saa, koska 10 kertaa ruotsalaiset ovat tässä Olli Jokista nyt töötänneet, mutta Olli Jokinen on sanonut aikaisemmin haastattelussa, että numero 54 pelaaja. 54, 54, 54, 54, 54, ei 55 eikä 56, vaan 54. 0 kertaa on Olli Jokinen töötänyt takaisin pelaaja numero 54. Joten nyt haemme Olli Jokiselta ratkaisua siltä. P-pisten kaarta lähtee valhe. Valhe ei lähdekään. Lähtee valhe väärin, mutta se on valhe. Eli seuraava teko on oikein. Mitä tahansa Olli Jokinen tekee on oikein, joten Olli Jokinen tööttää. Töötätään sieltä ja kuule Ruotsin poika lensi kumoon. Ja Hämähäkkiä ei töötätä. Hämähäkit töötätään. Silmät kiinni, kun Hämähäkkiä näkyy, joten silloin ei töötätä. Pelaaja numero 54 on noussut kentälle, haastaa sieltä Suomen päässä, pyörittää. Ja kunnia kaikille Suomen maalivahteille, jotka pitävät tämän pelin elossa, ja nyt Olli Jokinen pitää kiekkoa ja lähtee nousemaan. Kolmella syötöllä Olli Jokinen vie tämän pelin eteenpäin, ja nyt alkaa olla painetta Ruotsin maalilla. Pystyykö Ruotsin maalivahti numero 54 Connor McDavid pitämään Ruotsin kasassa? Rotta! Tööttiä sille rotalle! Hyvä Olli Jokinen. Robottejahan ei vielä areenalla näy, koska me pelaamme vielä jääkiekkoa. Ja Olli Jokinen laukoo, mutta ei se sieltä mitään saa aikaiseksi. Suomen perkele. Mitä? Tervetuloa Täpötäten Kluben halliin. Kello on, kohta kerron paljonko kello on. Kyllähän te kotikatsomuksessa tiedätte paljonko kello on, koska olette virittäytynyt taajuuksille. Täällä pitäisi olla kaikki valmiina. Huoltojoukkue on valmiina, pelaajat ovat valmiina, maalivahdit ovat valmentaja. Ainoa mistä minun pitää vähän huolehtia on selostusyksikkö, joka ei aina ole hirveän valmiina. Mutta Suomi lähtee hyvin nousuun. Pelaaja numero 13 Olli Jokinen lähtee nousemaan tuolta linjastosta 13 numerolla.
Olli Jokinen pelaa viimeisiä arvokisoja tänä vuonna. Suomi vastaan Ruotsi, Täpötäisen Kluben halli. 4000 lippua myyty tänne areenalle tänään. Pieni areenahan tämä Kluben halli on. Mutta rottia täällä ei sentään suvaita. Siitä on saniteettitilat pitäneet huolta. Ja saniteettitiloista puheen ollen, niin kävin itse numero 1 tuolla äsken vessassa ja sanoin, että en nähnyt yhtään rottaa. Mutta keskitytään taas peliin, Antsa. Meillä on koko Suomi pitää peukut pystyssä Olli Jokiselle, joka viimeisiä arvokisoja pelaa ja lähtee sieltä nousemaan 0 syötöllä. Ihan itsekseen pelaa, itsekseen itkeskelee siellä ja pelaa. Kyyneleet lentävät silmistä, kun Olli Jokinen vie kiekkoa ja sieltä tulee paha töötti. Paha töötti tulee. 3 Kissorna joukkue, eli Ruotsin joukkue, laittaa kapuloita rattaisiin ja eihän siinä auta Olli Jokisella, kun lähtee smirklaamaan takaisin vaihtoaitioon. 15 vauhdilla hän sieltä lähti sinne ja meni vaihtoon. Olli Jokinen aikaisemmin haastattelussa sanoi, että hämähäkkejä ei suvaita myöskään. Silloin laitetaan silmät kiinni, kun hämähäkkejä on. Mutta sitä, miten se liittyy tähän peliin, hän ei kertonut. Ehkä tämä on joku hänen tämmönen säikkymistaktiikka, scare tactics, niin kuin sanotaan tuolla Lontoossa, missä olin haastattelemassa yhtä pelaajaa. Kello on 5 Suomen aikaa, mutta 4 Ruotsin aikaa täällä Klubenhallissa. Tervetuloa seuraamaan täpötäyteen myytyä Suomi vastaan Ruotsin olympialaisfinaalia. Ja Tre Katsorna on Suomella vastassa tänään. Onkohan Suomi tehnyt pelikirjan selvityksen? Nyt sillä lähtee Olli Jokinen nousemaan. Hän on tullut takaisin vaihdosta ja 6 pelaajaa Suomella on tällä hetkellä kentällä, jos maalivahti lasketaan mukaan. 5 pelaajalla Suomi lähtee nousee. Olli Jokisen luotsaamana viimeiset arvokisat mitalit käynnissä. Ja sieltä lähtee, ruotsilaiset ovat hätä kärsimässä. Tajutonta tykitystä on siellä. Syöttöjä sateilee 10 syötön taktiikalla. Suomi on ottanut tämmöisen 10 syötön taktiikan mukaan tähän peliin, jolla he pyörittävät, pitävät pelinsä liikettä ja pitävät ruotsalaiset väsyneenä. Katsotaan, tuottaako se tulosta. Siellä ainakin pysyy hyvin käynnissä päälle ja jälleen kerran 5, 6, 7, 8, 9, 10 syöttöä sieltä tulee, joka tarkoittaa sitä, että Suomi pyörittää tätä peliä ihan täysille ja ruotsalaiset alkaa olla väsyneitä ja omassa päässään. Maalivahdilla alkaa olla sukset ristissä ja luistimet ristissä ja aina tosiaan valhetta joskus käytetään niissä, kun niitä juttuja tehdään, joka tarkoittaa sitä, että totuus on. Seuraava on totta, mitä ikinä Olli Jokinen suustaan päästää, on totta, joka tarkoittaa sitä, että pitää töötätä silloin, kun Olli Jokinen käskee. Ja hämähäkkejä ei suvaita, joten silmät kiinni sitten siellä kotikatsomussa aina, kun näette hämähäkkejä. Tämähän ei ole Tre Späderna, vaan tämä on Tre Catchorna, tämä ruotsalaisten joukkue. Monesti sekoittaa asian keskenään jo ihan selvä sekoitus. Mutta nyt ruotsalaiset siellä jotain miettivät, mitä he tekevät. Ja kolme Catchornaa siellä pyörittää tilannetta päälle ja pääsee nousemaan Suomen alueelle. Nyt on Suomella paha paikka päällä, se on Suomen omalla alueella. P-pisten kaaralta. Pääseekö rotta läpi siltä? Ei Olli Jokinen tööttää ja kääntää heti sen peli. Suomen lähtee ihmismäisellä voimalla siltä nousemaan ja lähtee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 syötöllä Suomi lähtee nousemaan. Nyt on koko joukkueen mukana, jopa vaihtoaition lähtee mukaan tähän räminään mukaan. Nyt on Olli Jokisella paikka, hän pääsee siltä kiertämään ja kaartamaan. Mitä tekee Olli Jokinen tässä tapauksessa? Jos 8 syötöllä lähtee, niin se on varma paikka pitäisi olla. Olli Jokinen pitää itsellä kiekkoa. Pitikö jopa yli 2 sekuntia? Piti yli 2 sekuntia. Mutta nyt tulee paikka sinne ja sitten rupesi käymään hirviä mähinä. Aivan tajuton mähinä on. Olli Jokinen otti hanskat pois ja rupesi mättään päähän kaikennäköisiä ihmisiä, joita vastaan tulee. Hän lyö katsojiakin päähän ja perkele, kun ei tässä Klubenhalli on ihan sekaisin. Mutta se riittää. Se riittää tähän säminään tämä Olli Jokisen prässäys. Olli Jokinenhan on prässännyt aika hyvin tässä viime aikoina ja Olli Jokinen pitää kiekkoa. Ei! Ruotsi tekee maalin! Taivas varjele, mikä sieltä tulee. Tervetuloa tänne Klubenhalliin. Klubenissa on kesäinen päivä. Aurinko paistaa ja jälleen kerran Suomi
Suomi on yhden voiton päässä siitä kultaisesta, sitä kauniimmasta ja siitä hohdokkaammasta kultamitalista, olympialaisten kultamitali, jota kaikki, varsinkin pelaaja numero 17, havittelee, sillä hän on Olli Jokinen viimeisiä arvokisoja pelaamassa numerolla 17 tänään mukana. Suomen joukkueen kapteenina tunnettu, rotaksikin kutsuttu Olli Jokinen numero 17. Hän on päättänyt viimeisillä arvokisoilla voittaa tämän turnauksen. Mutta pystyykö hän sitä tekemään, se jää nähtäväksi. Onko Suomi opiskellut ruotsalaisen pelikirjan ihan täysin läpi? Suomi lähtee siltä nousemaan hyvällä nousulla. Pikku töötillä otetaan siitä kiekko pois vastustajalta lapaan ja lähdetään nousemaan. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pelaaja numero 8, Sven Skrolsneen nousee siltä Olli Jokista vastaan, mutta Olli pistää kahville, kebab-kioskille menee Ruotsin poika, kun Olli Jokinen smirklaa ohi ja pääsee nousemaan. Trekatcherina on pinteessä, mutta Olli Jokinen tuplasmirklauksella laittaa sinne pahat paikat. Ruotsin maalivahti numero 4 ei pysty välttämättä vastaamaan tähän prässiin. Pystyykö? Se jää nähtäväksi. Olli Jokinen puottaa pelaajalle numero 22 puolustaja Olli Jokiselle, joka pyörittää P-pisteen kaarteetsa. Yhden kerran on hän päässyt onnistumaan tässä turnauksessa ja se on tuottanut tulosta, mutta pääsisikö hän toiseen kertaan? Hämähäkki lempinimellä tunnettu Olli Jokinen numero 17. Mikähän hänen numero edes oli? Minäkään en täältä selostamusta enää näe, koska tämä on paha paikka, tämä Klubenhalli, tämä on niin iso, että täällä on säikykäs mennä täällä käytävillä, koska tämä on niin iso, tänne on myyty paljon lippuja. Mutta ei se mitään, Suomi lähtee näin kello 3 etenemään omasta päästä. Ja Olli Jokisella kiekko nyt on. Hän lähtee nousemaan sieltä ja mitä hän tekee, hän syöttää siitä eteenpäin itsellensä ja sitten anteeksi, minä sain juuri slaagin. Ei enää. Päästäkää mut pinteestä. Ei riitä sanat. Yksi vielä, ilman selostusta, niinkö? Mä en voi pysty kuuntelemaan Antero Mertaranaa ääntä enää. Tässä menee ihan sekaisin, kun koittaa selittää. Painetaan. 89 on helppo muistaa. Ei mun oo tarvinnut vielä kertaakaan muistaa sitä numeroa, mitä on tullut. Ja aina rottia painetaan. Joo. 1, 2, 3, 4. Rottia painetaan aina. Enemmän kuin 5. Oliko helvetin kuva mertsiselotus? Parillinen määrä kissoja, niin sitten painetaan. Äitin tööttää sitä lappua. Parillinen määrä on 4 kissaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aika loppui joo, mutta mä sain säälirundin vettää vielä yhden ilman Antero Mertaralta selostusta. Äidin tööttästä sukset ristis. Ikinä ei hämähäkkiä paineta, joo. Ihminen ollaan, kyllä. Mitähän jos tässä painaisi? Tulisikohan tässä jumpscare? En mä halua ottaa selvää. Kello 7 Klubenhallissa, aurinko nousee ja laskee yhtä aikaa. Neljä kissaa, 2, 3, 4. En paina. Painetaan ja pidetään. Ei edes. Kerran tööttäis kahdesti.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 syötön taktiikalla Olli Jokinen. Nyt mä en voi pelata tätä selostamatta, saatana. Olisiko se seuraava haaste semmonen, että on puoli tuntia hiljaa? Seuraava on valhe. Seuraava on väärin, mutta tää on valhe, eli seuraava on oikein. Hämähäkkää ei paineta. Mikä siellä kopuuttaa? Naapuri kopuuttaa, että älä huu. Kaikki pidättää hengitystä seuraava puolen tunnin ajan. Mikähän tuokin on? Ai niin, nyt pitää siihen asti, että se hämähäkki tulee, eikä se release. En. Hämähäkkiä odotan. Ei oo kulmia. Rottaa pitää painaa aina. En oo robotti. Kerran paineta. Kerran töytätä. Yli 2 sekuntia. Voi herranen aika. Mä en tiedä yhtä kuin pitkä tämä on. Close enough. Tässäkin piti oottaa. Mä ajattelin, että se sitten, kun nää tiedät mitä tuossa lukee, niin sitten pitää painaa. Mutta se piti oottaa, että se teksti tulee. 1, 2, 3. Penissiä voi tulla. Paska vittu. Paska valittu, niinku eilen. After the halftime. Onko halftime tuossa? Tää on uusi. Meillä tää oli jo niin pitkällä, että... ei paineta, kun oli hämähäkki. Hyi saatana. Hyi vittu. Hyi vittu. Vittu. Siinä olisi Antero Mertarilla mennyt paskat housu. More than once per corner. Mähän sanoin, että mä en tykkää jumpscareista. Montakohan kulmaa tuossa on? Otetaan varman päälle. Olisiko siinä? Muistan 89. Press to ascend. Nice. Aha, mitäs nyt tapahtuu? You did great. Siinäkö se oli? Shutting down. Vau, no ei se hirveän kaukana ollut. Ei rotta. Pitää painaa. Mistä mä painan? Yes! Meni läpi. Se on siinä! Se on siinä! Olli Jokinen on tehnyt se. Taivas varjele, minkälaisen maali Olli Jokinen tekee. Löikö Olli sisään? Löikö Olli sisään?